Ihan järkyttynyt. Rosa, mä otan portin avausongelma. Takaisin! Poni. Saapuu Rosa. Eiku Rosa. Rosa. Pikku. Polkupyörällä. Ei vaan. Alkukaan taisi olla hevosella. Tikrulla. Pikkut. Vetkö te pois? Eikö ne uskalla? Nyt täällä on paarmoja. Hän järjettömästi ja ne purree mua. Ai! Ai! Riina lopeta. Sä säikytät ne. Häh? Isomman pizza. Mä säikähin. Sori, sinä oli kärpiäinen. Onko hyvä? Se on paha, on tosi paha. Sesää, liho. Minun prinssinakki. Prinssinakki. Mona Lisa ja prinssinakki. Rosalina. Ja mikä se on? Peliponi. Joo. Superponi. Brushball. Se on minun paras video. Ja pomouta toinen nevo. Tästä loppuu akku. Tästä loppuu akku. Näistä tulee aika oransseja videoita. Ei, jos takas. Rosa, suora hevonen se nyt meni. Bestiksi, sieltä se Rosa kurkkaa. Ja tää laatu on ihan vitun paska. Siellä on Rosan jalat oho. Muhmut. Tässä vuosisadan rakkaustarina. Rosa ei ainakaan lennettu. Sulla on hyvä Rosa. Rosa. Rosa.